Niin moi, taas Jedets 32 ja Poika 04. pelaillaan osa 2 on nyt ja eiköhän mennä. Joo. Viime kerralla tuli aika hitsin lyhyt. Tosiaan tehdään tässä uuni, koska minä löysin rautaa. Eiks tässä missä uuni nykyään on? Sen voi tehdä siinä työpöydässä. Ai niin, työpöydässä, joo. Ja vaihtaa tuolla sulla on mun työpöytä. Tee uusi. No, itse. Diamond Sporti lähti. Ollaan toinen. Vedetään vähän stäkkejä. Kato tähän tyhjään kuopan. Minne minä nyt heitänkin. Nämä minun pikkuiset. Heitä nyt se talon paikka. Tuolla on sopiva metsä. Missä sä oot? Joo. Tossa on ihan vieressä. Mun pikki. Ei pikki, kun kirves. No antais nyt sitten jäädä sinne. Sun puut on tossa. Joo, mä en saanut kaikki inventori. Mä tyhjennän tähän. En mä kiviä heitä pois. Mutta sugarit, puukirves, Tänään tulee myös Fifasta. Niin, 4 players. jepä. Sitä on ärsyttävää heitellä tosta sitä kammaa pois. Sit noin. No säklingiä minä oikein piti heittää. Niitä voi saa jotain hyvää vielä. Kaikki puut mukana. 3 stäkkiä 16. No niin, nyt pitäisi ainakin riittää Mennään tonne mettään. Joo. Muista taidettiinks me jo luvata, että täällä tulisi tämä talomme tänne metsään. Metsään. Mä teen äkkiä tästä. Mä teen äkkiä yhden uunin ja nukuttaako vaikka tässä nyt? Joo, mä laitan nää rauhat paistuu tähän. Ei oo kulma vielä yö. No otetaan nyt jonkun aikaa, kohta se yö tulee. Mennään täällä ihan just aurinko laskee. Sieltä on se kuu. Tässä ihan kivasti niin uuni paistumassa. Ei uuni, kun rautamalmi paistumassa, niin kohta voipi. Miksi me synnyis jo sänkyy? No voi näilläkin raudalla jo tehdä aseen itselleen. Lähdetään nyt sinne mettä. Joo, ootas nyt ihan pikku hetki. Mä otan vielä tästä nää 3 rautaa. Tämä voinkin heittää jo pois. Tai tänne inventoriin. Näin. Hakkaan. Uuni hakataan pois. Sitten vähän uuden ajan tarvikkeet tehdään. No niin, nyt jäs vielä. Teenpä kuule ihan huvikseni vielä lapion. Ei vitsi, ei riitä kepit. No, tehtiin vähän pari keppilissä. No niin, nyt riittää. Ja nyt mulla ei oo taas kirvestä. Mutta kirvestäpä ei tarvitakaan. Koska minulla on tämä ja nyt 3 stäkkiä. No, tuu nyt. Tullaan. Niin mä teen koivusta ne tukipilari.
Sulla on nämä... Miksi sulla on ovi tossa? No, me droppasin ne turhat kamat. Okei. Tehän tonne Oltais voitu heittää... rantaan. Joo, mutta oltais voitu heittää siihen samaan kuiluun. Rantaan. Ei kun ne kamat. No, kyllä. No, ei tohon kyllä viereen. No. Olisikohan tossa ylhäällä miten hyvä alue? Meillä on meidän rantaan. Eikö puumaja? Ois! Puumaja voitais Ei tehdä. mitään. Nyt joudun tekemään vähän ikävämmän jutun tapan viattoman luoton. Jääko? Joo, en yhä edelleenkään aio ruveta 2 sudelle. Hei, nyt tonne. Avo. Mä en pysty hyppimään. No niin, nyt mä taas pystyn, kun tää on välillä ärsyttävää, kun tää ohjeistaa. Tarvitsee ruokka. Mulla on ruokaa. Se on nyt tässä... Mulla alkaa nämä lumimaa, joka loppuu tuohon yhteen kuuseen. Missä? Täällä. No tuolla. Ai siellä oot siellä. No tänne mä ajattelin. Joo, mä tuun sinne. Tähän. Tää. Ota mä tulen. Niin onks sulla sitä hienostamatonta mäntyä? Vai On. mitä nyt olikaan? Jep. Ko. Otan. Ei. Joo. Tästä tulee 3 korkea. 4. Eikö siis, että pystyy hyppimään? No joo. Ko. Noin pieni. No, pitikö laittaa tohon dirttiin, jos sulla olisi enemmän? Eikö mä hakkaa tosta noin pois? Sari toi. Joo. Mun puhelin tossa soi. Ja lyö luuri. Vähän lakas. Eikö tuo taas olla viesti? Joo. Mitä mikä toi? On se vielä noin varhainen se Eikä on. se haittaa. Eiks tämmönen olisi aika jees? Ei oo, ei oo tirttiä. Ei oo. Noin. Sitten tähän ja täältä tähän. Elikkä tähän. Noniin. Joo, mullakin taisi olla. Ai. Nyt pitää kyllä syvä. Syödään raakaa kanaa. Kovia jätkiä kun ollaan, niin syväs vähän raakaa kamaa. Kanaa. Ei kamaa. Pitikö vielä vaikka lisää koivua? Mä en ajatellut sitä ihan noin. Mä ajattelin, että se olisi tullut näin. Joo. Näin tulee. Ja mä vedän... Eiku ei tolle. Mulla on niin vahingossa karttaa. Tavan pulla. Ei. Oota. Ei mulla oo yhtään. Tästä. Joo. Onks tää viidakko? Tai viidakkopuuta lankkua. Joo. Hei, mulla olisi tavallista puuta. Ilman laittaa. Jos menet edestä. Ups. Tää on niin tympäyttävää, kun ei ole kirvestä. Tee. Kohta. Paitsi kun mulla on käytin kaikki mukulakivet tohon. Tohon. Kaikki mukulakivet käytin tähän uuniin. Pitää käydä. Mistähän löytyisi lisää? Tohon oven paikka. Okay. Ei, Laittaako tänne perälle sangut?
Otetaan eka se lattia. Tässä sitä lattia, niin mä teen tätä. Oota. Hei, haluatko multa rautalapio lainaa? Joo, just mä olin sitä kysynyt. Tässä on lapiota. Saanko lapiota lainaan? Lapiota lainaan, lapiota lainaan. Joo. Vitsi kun tippuu tässä. Tähän on mennyt kokonainen stäkki melkein puuta. Kuten olla tää. Ai niin, tässä on oven paikka, joo. Katoin tuossa vähän väärin, että olisiko tuossa ollut creeper. Joo, tuolla on muuten creeperi. Mäkä hoitas. Se olikin nämä... Ei, se oli creeper! Hei mies, saa löydä sitä ihan vapaasti, se ei seuraa minua. Moro! Moro! Hakka! Hyvä. Tuolla on toinen. Tää? Oota, mä otan mun rautaspordi Essi. Rautaspordi kehiin! Oh! Unesti puolas. Ei se pääse ylös. Yritti. Sulla jäi puoli HP. Ei, Siinä on vielä toinenkin. se ei näe minua. Ei kun se räjähti. Niin se räjähti sen toisen mukana. Jep. Mitä mä näin tuolla? Mulla ei ruokaa melkein yhtään. Tässä syvä. Tossa. Oota. Mulla on jonkun verran vielä porkkanaa itsellänikin. Ei kun en mä tarvikaan. Hei. Tää kaivos on muuten. Hei, tässä on muuten ilmanen kaivos ihan lähellä. Hei, lisää rautaa. Mä otan tästä vähän tätä rautaa nyt äkkiä. Me otan nää. Me otan ne. Rautaa. Tää. Otan nää. Sijoitat ne. Niin kuin liet sijoitat nää. Ei muuten joo, lähdetään ihan just kaivoksesta pois, kun tuo ei kovin hyvin näyttää. Me kerätään tässä vähän malmia mukaan. No lähetä. Näkyykö tää kuivi? Tai tätä näkyy silloin kun on dortsi. Ui, lisää rauttaa. Mikä vähän... pikkasen säikähi. Oi. Ei. Kuole. No, hyvä kun se siellä räjähti. Missä on? Ei mennyt mun rauhat sinne. Oi vitsi, että säikähin tossa äsken kun tuo creeperi. Nyt. Eikö siis toi skeletoni Se on? talo... Joo, en uskalla mennä enää syvemmälle. Makkaan nää dortsit toisesta. Joo, oota. Mitä? Mä ruvetaan kohta lopettelemaan. Joo, mä otan tästä vähän hiiltä mukaan. Tosiaan meillä on vähän hiilipula, niin